Tänään testissä tää Fallout New Vegasi. Mitäs tässä? En jaksa selittää. Vähän huono laatu. Miksi täällä ei oo ketään? Varmaan sä Mä oon tappanut kaikki. tappanut sitä 2. Ehkä ne ei oo kerennyt lisääntyä. Täällä oli vähintään 3 se tohtori nytten. Kukalle käy tehtävässä? Onko mä en tiedä missä se on. Sen tuolla päin se tehtävä. Hei se tohtori taas täällä. Et ole. Että kun ne on hirveitä terminaattoreita nykyään. Se ei oo enää terminaattori. Elo. Mihin se nyt oikein tarkoittaa? Ammu aseetta ja päät. Oota. Helppo pete. Ammu sun pistoolis rikki. Ota. Magnum. Näitä on ihan... Dynamiittia. Sillä oli vieläkin dynamiittia. Tiesittekö te, että minulle ei ryppyillä? Taas käyt varastamassa. Joo, ruvetaan baari. Tässä on paljon tyyppejä. Moi harmi. Mitä? Se on kato huomannut, kun sä oot ampunut. Ja sen koirakin on mukava. Yllättävän komea koira. Syöt toi nainen. En mä voi vielä. En halua tehdä näin. Nyt sä on ollut toi nainen. Vitsi sä kuolet kohta. Rauhoitu. Pronto loppu. Don't shoot him. Okei, ei mennä tänne. Oi vitsi. Onko siinä enemmän kuin 1 tyyppi vai? Sä tapoit sen ja se taisi tappaa Ei, se oli toinen tyyppi tuolla nurkas. ja sitten vielä yksi. Se oli toi nainen. Lähdetään täällä tässä enemmän panoksia. Moi. Joko sä oot Doksen kimpussa? Äkkiä pihalle täältä, missä ovi? Tässä suututin ne kaikki nää kyläläiset. Pikkasen. Käydään vaikka mukaan. Ai vittu, se lösti ihan perseestä. Vittu. Turpakiin. Ennen kuin ne tulee pihalle. Vittu kun sätii. Aika hyvin aukastu ovi. Today, Heinz. Rauhoitu! Mikä on se? Ei vaan nyt. Estonia. Today, Estonia, nigga, play, Fallout. Fuck.
Pauli. Ja toinen kerta kun mä kuolen. Jumalauta. Kuka tuo? Vittu nyt lähti. Toivon, että mä osun siihen nyt. Näinkö mä osun kerran? Isoja luoteja. Panokset loppuu. Nyt tuo mun ohi. Kuolee! Kuolee! Kun se ei kuole. Nyt kuolee. Vieläpä lataa, nyt sä kuolet. Saanko mä kokeilla selvitä tästä? Hei. Et. Saanko mä hyödyntää mun Fallout-taitoja? Saanko kokeilla hyödyntää? Ei! Selvennä se itekin. Kuolemasta video lähtee poikki. Tulee missä, mutta ihan sama. Tasoin kerran. 2. Ota niitä sitten aseet ja tehosta sitä yhtä asetta. No niin, nyt lähti jo kuollut. poikki. Mä voin kokeilla hyödyntää.